Rahikkala Ponssilta terve. Tässä olisi sulle Scorpion Kingi vuosimallia 2018 ajotunnit 15 900. Yhdellä asiakkaalla on ollut kone ja heti vappaa. Huolto on tarkistellut konetta. Tähän tehdään vielä tuo kääntökehä. Vaihdetaan uusi, katsotaan mitä siellä alla on. Ja sen jälkeen tästä on vielä konetta pitkäksi aikaa. Scorpioni on semmonen vehe, että tämä ei kyllä tunta ja säikää. Ja huipputekninen, huipputehokas kone. Tämän päivän tarpeisiin niin varmasti monelle olisi erinomainen vaihtoehto. Tämä kone tulee kaksilla telloilla. Etupäässä nyt ei ole teloja, koska tämä seuraavaksi menee tuohon pajalle ja ne vaihtaa sen kääntökehän laakeriin, niin siinä hommassa ei tarvitse teloja. Mutta etutelat on evotelat, ihan kohtuu jees, ja takaterat on nuo telat, mitkä tuolla on. Tämä kyseinen koneyksilö on kapiammalla offsetin vaihtoeholla, eli tämän koneen leveys on renkaasta mitattuna 290 senttiä. Vaikka telat pistetään siihen päälle, niin tämä on vieläkin ihan järkevän levyinen kone. Ja jos joku epäilee, että miten tällä koneella mahutaan tuonne ajourille, niin pitäisi mahtua. Jos ajoura on 4-4,5 metriä leviä, niin jää siihen vielä melko paljon varraa kummallekin puolelle kiemurreilla. Täällä saa tehtyä semmoisen ajouraa, että vaikka meidän pienimmällä ajokoneella niin ei tulla perästä. Moto ei ole se ongelma. Ja pintapaineelta tämmöinen kasipyöräinen tasapainoinen kone, minkälainen Scorpioni on, niin kestää kyllä vertailun noihin 6-4-pyörässin koneisiin aivan taatusti. Ja konehan pitää jotakin painaakin, jos halutaan käyttää tämmöisiä, niin kuin tässä koneessa on C50-nosturi 11 metrin ulottumalla, ja siellä pitää heilutella hakkuupäätä, millä pystyy sillä 11 metrin päässä vielä käsittelemäänkin sitä puuta, niin pitää siellä jonkun verran vastapainoa olla. Mutta siitä huolimatta pintapaine motolla on paljon pienempi kuin ajokoneella. Motua ei kannata säikähtää. Tällä pystyy tekemään hakkuut ihan laajasta laitaan. Hakkuupää kohtuullisen siisti H6, ja tosiaan tätä on jo huollon puolesta katsottukin. Esimerkiksi kouran pohja on hitsattu, kulutuspalat on laitettu. Muutapa siinä ei hirveästi laittamista ollutkaan. Soittorullat on ihan kohtuullisen siistit. Kiesitekin Welt S:t, tykätty rulla. Ja sanoisin, että ihan varsin hyväkuntoisen näköiset rullat. Nämä sivurullat on Kiesitekkiä. Ylärulla on meidän oma alkuperäinen, kohtuullisen, no tietenkin kulumaa näillä tunneilla jo on, mutta ei nyt mikään semmoinen, että se olisi välttämätön vaihtaa. Kohtuullisen jätintuntunen koura. Sitten karsimaterät, ihan ok. Sinällään, jos sinulla sattuu olemaan ponssen koura ja on kuluneet karsimaterät, niin ei hirveästi tarvitse ujostella niitä karsimaterien vaihtua. No, paljon rahaa. Karsimaterä tuommoinen yksi kappale maksaa 1000 euroa verolla. Onhan se arvokas, mutta siltikin jollakin toisilla vehkeissä se voi maksaa vielä enemmän. Ja tämä nyt ei ole mikään kampanjan hinta, vaan se on ihan tuommoinen normi niin listahinta tuolle karsimaterälle. RH3016 rotaattori, järjä, vahva, tykätty rotaattori, on ainakin itse on mielellään näitä tarjonnut. C50 nosturi 11 metrin ulottumalla, tosiaan jatke liikkuu rullien varassa, ja näiden rullien ansiosta täällä siirtopuomi alapäässä on rullat ja jatkopuomi yläpäässä on rullat yläpuolella, ja niiden varassa se käytännössä niin kuin kulkee. Ei tarvi olla hirviä isua painetta, että se jatke alkaa huilaamaan. Ja sitten toisaalta
kuormaa ja geometria on sellainen, että sitä jatketta ei tarvi ihan joka välissä ollakaan käyttämässä, että se ei ole pelkästään niin kuin jatkeen lypsämistä tuohon ponssella puijessa. Tämä kone on jo sitä ikäluokkaa, 2018 mallin kone, että tuo hydraalilinja on se tuuman ja vartin kokoinen hydraalilinja, eli saadaan vastapainet pienemmäksi tuolla järjestelmässä. Ja enemmän mahtuu öljyä tuonne linjaan sitä myöten saadaan polttoainetaloudellisuutta entistä edullisemmaksi. Telit samat kuin järjessä ajokoneessa puhuvalossa, eli on taas semmoinen rakenneratkaisu, että kestää tunteja ja kestää järreitäkin käyttöä. Tääntäköhän tosiaan oli tarkoitus tähän koneeseen, että seuraavaksi vaihdetaan vielä se ja samalla katsotaan letkut ja jos tuolla on jotakin muuta tuolla hytin alla, mikä aiheuttaa toimenpiteitä, niin katsotaan samalla. Eli tässä on semmoinen kone, että on läpikäytynä ja tsekattuna, olisi konetta pitkäksi aikaa. Ja varsin siisti ulkoasulta. Ja rakenteet on täällä hytin alla järreitä. Kunnollisella tappikoolla niin ei ihan heti kuulu väljäksi. Suojakaaret konepellin päälle laitettu lisävarusteena. Ja tämä kolmikamerasysteemi. Eli kummallakin puolella suojakaaressa kamera ja sitten tuolla hytin takana on kolmas kamera, mikä kuvaa. Näkee peruutta ihan kameroiden kautta. Ja takana on tosiaan Clarkin TXL-telat. Eivät ole enää uudet, mutta eivät kyllä mitkään loppuunkaan kuluneet. Harvesteri käyttää oikein asialliset telat. Ja tämmönen kombo, aika tyypillinen, että laitetaan taakse kantava tela ja eteen tuommoinen pitävä tela. Niin jos saisi jotakin tilata, niin tämmöisillä telloilla saisi koneet ollakin aika monesti aika tykätty malli. Katsotaan vielä hytistä. LED-valot on tosiaan, tietenkin on automaattirasvarit ja tämä sortimentin varusteet tietenkin löytyy. Ponssepenkki, eli parasta mitä valikoimista löytyy. Komforttikahavat. Tuolla oli kameralle näyttöä. Opti7-tietokone päivitetty, Windows 10 toimii, mehtäyhtiöiden ohjelmat, on tiedonsiirrot systeemit, kaliberikolmoset mittasakset ja on uunit systeemit. Löytyy ne varusteet mitä kuuluu ollakin. Mutta tämmönen skorpioni, heti vappaa, vaihan mä tuon kääntäköhän laakeriin, en muuta kuin Savotalle. Otahan yhteyttä Ponssen koneen myyntiin ja kysy lisää tietoja tarvittaessa. Tämän koneen saapin nopeasti, jos tämmöiselle on tarvista. Kiitoksia. Moro!